Talkbetter.com on tämmöinen sovellus, joka tukee kielten oppimista ja toimii kaikilla alustoilla, eli puhelimilla ja tietokoneilla. Sen tarkoituksena on opetella uusi kieli tai parantaa vanhaa kielen puhuttua kielitaitoa juttelemalla ihmisten kanssa niin kuin tietokoneen välityksellä ympäri maailmaa videopuhelun välityksellä. Ja se on tarkoitettu sellaisille ihmisille, jotka haluaa opetella kokonaan uuden kielen tai parantaa vanhaa kielitaitoa tai saada kansainvälisiä kavereita. Ja käytännössä tämä sovellus toimii niin, että käyttäjä rekisteröityy siihen palveluun ja sen jälkeen kirjaa ylös sinne perustiedot sekä mielenkiinnon kohteet, mitä voi olla ihan mitä vaan, esimerkiksi jalkapallo. Sen jälkeen käyttäjälle ehdotetaan kontakteja, joiden kanssa voisi harjoittaa tätä kieltä puhumalla, mitä sitten haluaa. Ja näitä kontakteja ehdotetaan näiden mielenkiinnon kohteiden mukaisesti muun muassa. Ja näitä kaikkia tietoja pystyy myöhemmin sitten päivittämään. Ja sitten kun se sopiva kontakti löytyy, niin sitten edetään siihen itse videopuheluun. Ja siinä sitten harjoitetaan tätä kieltä puhumalla. Ja sitten tähän videopuheluun tulee sitä mukaan, kun se etenee, niin tämmöisiä uutisotsikoita, joista sitten puheaihetta riittää ja ne määräytyy niiden mielenkiinnon kohteiden mukaan. Ja sitten sitä jutellaan siinä niiden kontaktien kanssa ja sitähän se on parempi kielitaito. Tulevaisuuden opetustahan tämä tukee loistavasti, sillä ensin tähän Suomen uuteen opetussuunnitelmaan, joka astuu ensi syksynä voimaan, on siellä mainittu tämmöinen kulttuurien ymmärtäminen. Sehän tulee ihan loistavasti tässä, koska ollaan tekemisissä niin eri kulttuurista läpi ihmisten kanssa. Sekä sitten yksilöllinen opintopolku, ja sekinhän tässä toteutuu. Ja mahdollisia tulolähteitä tässä sovelluksessa on kohdennetut mainokset näiden käyttäjien mielenkiintoon kohteiden mukaan. Sitten me myymme tällaisia premium-jäsenyksiä yksittäisille käyttäjille ja lisenssejä esimerkiksi kouluille ja kielimatkojen järjestäjille. Ja hyvät kesät!